Olemme niin kiitollisia, että olemme saaneet tehdä teidän kanssa yhteistyötä jo 30 vuoden ajan. Olemme myös kiitollisia, että saamme toimia täällä puhtaan luonnon keskellä. Ja multilla luonnon lähtee äärellä, jonka lähteestä vettä riittää. 30 vuotta sitten tästä lähteestä syntyi perheyrityksemme, joka antaa meille ja teille ja myös alueelle hyvinvointia tänäkin päivänä. Toivomme, että se tekee myös sitä tulevaisuudessa. Näin juhlavuonna haluamme kiittää teitä monivuotisesta yhteistyöstämme. Teidän avulla olemme kasvaneet kansainväliseksi juoma-alan konserniksi. Silti olemme se sama perheyritys kaukana kaikesta, siksi niin raikasta. Toivomme monia hienoja yhteistyön vuosia myös tulevaisuudessa. Kiitos!